Kiitos tietysti Kelalle, että järjestitte tämän, vaikka tämä nyt sanotaan, että Vattin kanssa yhteistyössä, mutta kyllähän Kela tässä on ollut niin kuin pääasiallinen järjestäjä tälle seminaarille. Mun esitelmän aihe on asumisen tuet vertailussa, ja se otsikko kertookin aika hyvin, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Mä toivon, että mä en ahnehtinut tähän nyt liikaa asiaa. Mä yritän pitää tässä tämän mahdollisimman lyhyenä, jotta jää keskustelulle aikaa. Ja sitten täytyy myös sanoa, että täällä on aika paljon tuttuja kasvoja yleisössä. Mä oon pitänyt tämmöisen aika lailla samanlaisen esitelmän jo niin kuin useamman kerran, mutta ehkä tää on hyvä kerrata tällaisesti niin kuin kerran vuodessa. Eli mä tuun vertailemaan tässä nyt yleistä asumistukea ja sitten näitä tuettuja tai niin sanottuja kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja. Eli käytännössä ARAn rahoittamia asuntoja. Eli miten niiden vaikutukset eroavat toisistaan, missä asioissa ne on samanlaisia ja päällekkäisiä. Ja sitten vielä niin kuin korostan sitä, että tämä on nyt niin kuin kuntien omistamia ARA-vuokra-asuntoja, joista on puhe. Ja samalla tässä mä niin kuin tämän esittelyn lomassa näytän meidän melko tuoreen tutkimuksen tuloksia, jossa me niin kuin tuon Essi Eerolan kanssa nimenomaan verrataan näitä kahta tukimuotoa. Aloitetaan vähän sillä, että minkälaista tämä suomalainen asuntopoliittinen keskustelu on, ainakin lehtien palstoilla. Melkein joka vuosi tulee se uutinen, että nyt on taas asumistuissa ennätysvuosi. Tämä on nyt itse asiassa viime vuonna oli ennätysvuosi, ja nyt tuli uusi tilasto, jossa sanottiin, että, tai siis tämä on niin vuoden takainen tilanne, nyt tuli taas uusi uutinen, että taas oli ennätysvuosi. Ja sitten ajatellaan, että tämä on hirveä ongelma, kun asumistukimenot on näin korkeat, ehdotetaan erilaisia keinoja sen hillitsemiseksi, esimerkiksi vuokrasääntelyä, tai sitten, että asumistukea muutettaisiin jotenkin niin, että näin ei kävisi. Tämä keskustelu on sitten se, että jotenkin ajatellaan, että nämä ARA-asunnot tai kohtuuhintaiset asunnot olisi joku ratkaisu tähän ongelmaan. Et me tarvitaan lisää kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja, kaikkien suurten kuntien ehdokkaat oli sitä mieltä. Ennen kuntavaalia, että lisää ARA-asuntoja, samoin pormestari Vapaavuori. Ja tämä on tutkijan näkökulmasta aika kummallista tämä keskustelu, että varmaan myös muidenkin ihmisten kuin tutkijan näkökulmasta, mutta kun nämä molemmat on kuitenkin sitten tukea, ja ne aiheuttaa molemmat kustannuksia veronmaksajille. Niin tämä on niin kuin tosi outo, että toinen yhdellä tavalla annettu tuki on tosi iso ongelma, ja ratkaisuksi vaaditaan sitten vaan toisenlaista tukea. Ja nämä molemmat tuet tietysti alentaa tuensaajien asumiskustannuksia, mikä johtaa siihen, että nämä tuensaajat, he ehkä voi parantaa niin kuin asumisväljyyttään, asumisen laatua, ja toisaalta ne kasvattaa käytettävissä olevia tuloja pakollisten asumismenojen jälkeen. Mutta nämä molemmat aiheuttaa tietysti samalla tavalla kustannuksia veronmaksajille. Kumpikaan tuki ei niin kuin ilmesty tyhjästä. Ja asumistojen osalta tämä on ihan selvä, ja tämä julkinen keskustelu heijastaa tätä. Kaikki ymmärtää sen, että osa ihmistä saa asumistukea, mutta se asumistuki on pitänyt kerätä muilta ihmisiltä veroilla. Mutta se, mitä yleensä ei ymmärretä sitten, on se, että kohtuuhintaisten vuokra-asuntojen tapauksessa tämä on täsmälleen sama asia, siinä vaan julkinen valta luopuu vuokratulosta, kun se vuokraa niitä asuntoja alle markkinahintoja. Jolloin osa ihmistä saa halvan asunnon, mutta tässäkin muiden veroja on nostettava, jos me ajatellaan, että palvelutarjonta pitää siellä kunnassa vakiona. Lisäksi tähän liittyy tämä korkotukipuoli, johon mä en kovin paljon tässä esityksessä nyt mene. Pari viimeistä diaa on siitä. Ja mä nyt kerron tämmöisen esimerkin, jos tämä on jollekin nyt vielä epäselvää, että miten tämä tuki muodostuu. Mä kerron tämmöisen esimerkin, jossa meillä on kunta, joka kaavoittaa kokonaisen uuden asuinalueen maalle, jonka se omistaa. Jätkäsaari on hyvä konkreettinen esimerkki tämmöisestä tilanteesta. Et me voidaan ajatella, että tällä kunnalla on kaksi vaihtoehtoa. Se voi joko tavallaan maksimoida tulonsa siitä maasta, joko vuokraamalla tai myymällä nämä asunnot markkinahintaan. Tyypillisesti varmaan tämä kävisi niin, että itse asiassa kunta voisi myydä ne tontit markkinahintaan huutokaupalla kaikille, ja tällä tavalla saisi sen maksimitulon siellä. Tai sitten kunta voi tehdä niin, että se rakennuttaa nämä asunnot tai osan niistä ARA-säännösten mukaan ja alkaa sitten vuokrata niitä kohtuuhintaisesti, eli alle markkinavuokra. Ja tässä jälkimmäisessä vaihtoehdossa kunta saa vähemmän tuloja kuin tässä ensimmäisessä. Ja mitä matalammaksi tämä vuokrataso näissä kaupungin vuokra-asunnossa asetetaan, niin sitä enemmän kunnan täytyy sitten kerätä veroja tietyn palvelutason takaamiseksi.
Eli tämä on täsmälleen samanlainen tilanne kuin asumistuki. Jos kunta päättää vuokrata osan tai kaikki tämän uuden asuinalueen asunnot alle markkinavuokratason, niin nämä asukkaat, jotka pääsevät näihin asuntoihin, saa kunnalta tukea. Eli heillä on sen alhaisen vuokran takia asumiskustannusten jälkeen enemmän rahaa käytettävissään kaikkiin muihin asioihin, kun taas tuen kustannuksen kantaa kaikki muut korkeampien verojen muodossa. Eli heillä on puolestaan sitten vähemmän käytettävissään rahaa samoihin arkipäiväisiin asioihin. Ja sitten kun ymmärretään tämmöinen, että näin on, niin sitten me voidaan niin kuin miettiä, että miten näitä tukia on järkevää vertailla. Ja tietysti ensimmäinen juttu on se, että koska nämä molemmat on luonteeltaan tulonsiirtoja, niin kannattaa miettiä, että miten ne niin kuin tulonsiirtoina toimii, kelle ne kohdistuu. Toisaalta näissä on paljon eroja, molemmissa on hyviä ja huonoja puolia. Ja mun näkemys on se, että pitäisi niin kuin miettiä näille molemmille tuille sopivat, hyvin määritellyt tehtävät, ja sitten miettiä niiden laajuus sitä kautta. Mennään ensin tulonjakonäkökulmaan. Tämä on mun ja Essi Eerolan tutkimuksesta tämä kuvio. Siinä me niin kuin pyrittiin arvioimaan Helsingin kaupungin omistamien vuokra-asuntojen tilanteesta, kuinka paljon halvempia ne Helsingin kaupungin vuokra-asunnot on verrattuna markkinahintaisiin, mahdollisimman samanlaisiin markkinahintaisiin asuntoihin. Ja meidän tulos oli se, että tämä on tietysti aika vaikeaa tämän vertailun tekeminen hyvin, tämän tuen arviointi hyvin, mutta joka tapauksessa meidän tulos oli se, että Helsingissä tämä kunnan vuokra-asunnossa asuvien saama tuki, eli tavallaan se vuokrasäästö, minkä he saa, niin on samaa suuruusluokkaa kuin mitä helsingiläisille maksettava eläkkeensaajien ja yleinen asumistuki. Sitten tässä kuviossa on järjestetty helsinkiläiset kotitaloudet tulojen mukaan suuruusjärjestyksen, niin että tämä niin kuin tulodesiileihin, missä tämä ensimmäinen desiili on nyt kaikkein pienituloisimmat, ja ylin desiili tai kymmenes desiili on kaikkein suurituloisimmat. Ja sitten me ollaan, tämä kuvio kertoo sen, että kuinka suuri osa tästä kokonaisvuokrasäästöstä kohdentuu näihin tuloluokkiin, ja kuinka suuri osuus asumistuesta kohdentuu näihin tuloluokkiin. Ja me nähdään, että esimerkiksi, tai ensin nähdään se, että asumistuki kohdentuu selvästi enemmän pienituloisille, ja se on ihan luonnollista, koska siellä on tulorajat hyvin, hyvin tarkat ja näin edespäin. Se, että minkä takia myös vähän niin kuin keski- ja suurituloiset voi saada asumistukea, johtuu siitä, että joku niin kuin tavallaan vuoden aikana suurituloiseksi määritelty tai keskituloksi määritelty kotitalous voi saada asumistukea vaikka niin kuin kuukauden verran. Ja sitten jos vähän mennään yksityiskohtiin enemmän, niin me nähdään, että esimerkiksi tämän ensimmäisen tulodesiilin, eli kaikkein pienituloisemman tulodesiilin kotitaloudet saa asumistuista noin 30%, mutta vain 15% tästä vuokrasäästöjen kokonaismäärästä. Ja yli viidennes tästä vuokrasäästöstä kohdistuu suurituloisimmalle puoliskolle kotitalouksista. Ja tässä yksi syy on tietysti se, että näihin asuntoihin liittyy se ominaisuus, että kun kerran pääset kaupungin vuokra-asuntoon, niin siellä saa sitten asua niin pitkään kuin haluaa, vaikka tulot muuttuisivat. Totta kai tässä niin kuin täytyy miettiä, että vaikuttaako nämä tuet vuokriin, että mikä on se oikea tuki sille asukkaalle, mutta me kuullaan tänään Teemu Lyytikäisen esitys tästä asiasta asumistuen tapauksessa. Mä sanon siitä myös pari sanaa. Eli asumistuki tavallaan kohdentuu tästä näkökulmasta paremmin. Toinen tärkeä asia on asuinalueiden eriytyminen, eli segregaatio. Ja tässä on iso ero näiden tukien välillä. Et kun meillä on tämä ARA-tukijärjestelmä on tämmöinen, että okei, nämä ARA-asukkaat saa halvan vuokra-asunnon, mutta siinä on tavallaan niin kuin ehtona se, että no saat sen tuen, mutta sun täytyy mennä nyt asumaan vuokrataloon muiden tuensaajien kanssa. Ja tässä on niin kuin tämmöinen sisäänrakennettu segregaatiota lisäävä elementti, että tuen saajia niin kuin kasataan samoihin rakennuksiin ja ehkä samoille asuinalueille. Ja tämä ei tietenkään ole mikään uusi niin kuin tieto että tietysti tässä järjestelmässä tätä pyritään estämään sillä tavalla, että asukasvalinnassa sanotaan, että asukasvalinnalla pyritään vuokratalon monipuoliseen asukasrakenteeseen ja sosiaalisesti tasapainoisiin asualueisiin. Tämä tapahtuu niin kuin paitsi se asukasvalinnan kautta tiettyihin taloihin, myös se, että miten näitä rakennuksia on jaoteltu eri alueille. Kun taas asumistuessa ei ole mitään tämmöistä alueeseen tai rakennukseen sidottua, niin kuin kunnan sisällä sidottua elementtiä, vaan asumistuen saajat voi valita asuinalueensa tavallaan niin kuin paljon vapaammin. Ennen kaikkea he voi asua samassa talossa omistusasujien kanssa, etenkin tämmöisessä tilanteessa, mikä nyt Suomessa on, missä ei ole näitä neliövuokrarajoja.
Ja jos katsotaan sitten, miten tämä on niin kuin se, että mitä tällä politiikalla, tämä on se julkilausuttavoite, että halutaan niin tasapainoisia asuinalueita ja niin edespäin. No katsotaan, miten se on niin kuin oikeasti sitten toteutettu. Tässä on Helsingin postinumeroalueet, ja mitä tummempi tämä väri tässä on, niin sitä suurempi osuus tämän postinumeroalueen asuntokannasta on kaupungin vuokra-asuntoja. Niin kuin me nähdään, niin nämä on keskittynyt aika voimakkaasti tietyille alueille, niitä ei ole tasaisesti joka puolella. Kantakaupungissa siitä on todella vähän. Eli vaikka tämä ehkä on ollut tavoitteena tässä järjestelmässä, niin silti se ei ole toteutunut kovin hyvin. Ja sen lisäksi me sitten vertailtiin tässä mun ja Essin tutkimuksessa myös sitä, että toinen tapa niin kuin miettiä sitä, että toimiiko tämä asukasvalinnan tavoite, on se, että yritetään mitata sitä, että minkälaisille naapureille ihmistä altistuu. Eli minkälaisia ne sun naapurit siinä rakennuksessa on verrattuna sinuun ja minkälaisia ne tavallaan postinumeroalueen tasolla, asuinalueen tasolla olevat naapurit on. Ja meidän tutkimuksen mukaan nämä pienituloiset kaupungin vuokralaiset asuvat niin kuin samankaltaisempien naapureiden kanssa kuin vastaavanlaiset pienituloiset. Eli ne asuu alueilla, joissa on enemmän pienituloisia ja taloissa, joissa on enemmän pienituloisia kuin mitä asumistuen saajat tai muut pienituloiset. Ja tämä tosissaan niin kuin heijastaa sitä, että kaupungin vuokratalot on Helsingin tapauksessa rakennettu pääasiassa kauas keskustasta ja niitä on paljon samalla alueella. Ja tosissaan myös rakennustasolla nähdään tämä ilmiö erittäin voimakkaana, jopa vähän voimakkaampana. Ja se liittyy tietysti osittain sillä, että on tosi vaikea houkutella keski- ja suurituloisia asumaan kaupungin vuokra-asuntoja, vaikka siellä onkin alhaisempi vuokra. Ja tätä ongelmaa niin kuin vaikeuttaa se, että meillä on samaan aikaan sitten aika voimakkaat omistusasumiseen kannustavat verotuet. Tämä yhdistettynä siihen, että tähän ARA-järjestelmään niin johtaa siihen, että kun omistusasuminen on monille keski- ja suurituloisille hyvin niin kuin taloudellisesti kannattava vaihtoehto, niin just nämä henkilöt, joita tavallaan pitäisi saada sinne monipuolistamaan tätä rakennuskantaa, niitä ei sinne oikein saada. Ja tämä on tietysti vaikea ongelma myös siitä näkökulmasta, että tavallaan ainoa lääke tähän, että meillä ei olisi tämmöistä rakennustason kasautumista, olisi se, että me jotenkin laajennettaisiin ja kasvatettaisiin tätä tukea enemmän keski- ja suurituloisille, eli tavallaan niille ihmisille, jotka ei tarvitsisi yhteiskunnan tukea asumisen järjestämiseen. Ja tässä on tavallaan tämmöinen niin kuin trade-off, että tätä ARA-tuki ei aiheuta segregaatiota vain siinä tilanteessa, jos se kohdennetaan sitten siitä tulojakonäkökulmasta mahdollisimman väärin. Eli annetaan tukea paljon keski- ja suurituloisille. Ja asumistukeen tämmöistä ongelmaa ei liity ainakaan rakennustasolla niin voimakkaasti. Mä menen aika nopeasti näitä asioita tässä läpi, mutta siirrytään seuraavaan, eli läpinäkyvyys. Tässä on kaksi näkökulmaa. Yksi on se, että miltä nämä järjestelmät näyttää asukkaan näkökulmasta, tuenhakijan näkökulmasta. No mun mielestä asumistuki on aika selkeä. Kelan sivuille voi mennä jokainen katsomaan, että saako asumistukea, ja sitten kun sieltä laskurista tulee lukema ulos, niin sen sitten myös saa, jos ne hakee tätä tukea. Mutta kaupungin vuokra-asuntojen hakuprosessi on melko läpinäkymätön, ja se on tietyllä tavalla myös hyvin epäreilu. Eli täällä ei ole kovin selkeitä kriteereitä, eikä asuntoja tietenkään riitä kaikille. Asumistukea saa aina, jos täyttää kriteerit. Kaupungin vuokra-asuntoja ei riitä kaikille tuen tarpeessa oleville. Ja tämä johtaa siihen, että samankaltaisia perheitä ei kohdella samalla tavalla. Toinen saa halva vuokra-asunnon ja toinen ei. Ja toisaalta meidän tutkimus näytti sen, että tämä vuokrasäästö vaihtelee tosi paljon alueittain. Että jos satut saamaan hyvältä alueelta kaupungin vuokra-asunnon, niin se vuokrasäästö on tosi merkittävä, kun taas sitten vähän kauempana keskustasta ne vuokrat on paljon lähempänä markkinavuokria. Eli tuen määrä riippuu siitä, että minkälaisen asunnon sattuu saamaan. No, tähän tietysti joku voi sanoa vasta-argumenttina, että no on tämä siinä mielessä yhdenvertainen, että kaikilla on mahdollisuus kuitenkin hakea sitä asuntoa ja ehkä sen saa. Mutta toisaalta kukaan väittäisi niin, että meillä olisi jossain muussa palvelussa tai sosiaalituossa tämmöinen järjestelmä, että joku lapsi pääsisi vaikka arvalla kouluun tai terveyskeskus, vaikka tämä on ihan samalla tavalla tästä näkökulmasta yhdenvertaista. Sitten tähän liittyy tämä yhteiskunnan näkökulma myös tähän läpinäkyvyyteen, mikä osaltaan heijastuu tässä julkisessa keskustelussa. Asumistuki on paremmin poliittisessa ohjauksessa kansalaiskeskustelun piirissä, koska me tiedetään siitä niin paljon.
Me tullaan tänään kuulemaan esityksiä siitä, miten paljon Kelalla on tietoja asumistuista, niiden saajista ja näin edespäin. Me tiedetään, tämä järjestelmä on sen verran yksinkertainen, että voidaan melko helposti simuloida erilaisia reformeja ja katsoa, mitä tapahtuu, tämän pieniä muutoksia. Mutta ARA-järjestelmästä me ei tiedetä oikeastaan mitään. Me ei tiedetä, paljon se maksaa oikeasti kokonaisuudessa. Me tiedetään vähän Helsingin tapauksesta, koska se meidän tutkimus on olemassa. Me tiedetään paljon vähemmän tuen saajista. Ja sitten tavallaan ainut tieto, mikä yleensä sitten ARA-järjestelmästä saadaan, on nämä korkotuet. Mutta nämä korkotuet nimenomaan, jos niitä vaan raportoidaan, ne antaa ihan väärän kuvan siitä, että mikä on sitten kokonaistukipotti ja sen järjestelmän kustannukset. Ja esimerkkinä tästä läpinäkyvyydestä vaan ajatella tämän tulorajakeskustelun tai sen politiikkamuutoksen, mikä just nähtiin. Että nyt otettiin käyttöön ne tulorajat tuossa 2017 PK-seudulla, koska haluttiin suunnata nämä paremmin pienituloisille nämä asunnot. Ja tämä vastustettiin kovasti, koska ajateltiin, että tulee vakavia kannustinloukkuongelmia, mikä on varmaan ihan tottakin, ja pelättiin just segregaation kasvua. Ja nyt näistä luovuttiin. Ja nyt toissapäivänä tuli Helsingin kaupungin tutkijoiden selvitys, jossa he näyttää, jos mä ymmärsin oikein, että näin ei näillä tulorajoilla oikeasti ollut kovin paljon väliä. Ne oli niin korkeat kuitenkin. Niin tavallaan, niin kuin, että jos meillä olisi ollut joku tieto tästä alun perinkin, ennen kuin oltaisiin niin kuin ruvettu tekemään koko tätä uudistusta, niin me olisi ehkä voitu niin kuin välttyä, olisi tehty joku järkevämpi uudistus, tai olisi voitu välttyä koko turhalta näiden tulorajojen säätämiseltä. Sitten toinen on, ja kuinka monessa näkökulma, mutta on se, että miten joustavia nämä on sen suhteen, kun toisaalta kun yksilön elämäntilanne muuttuu ja toisaalta koko kansantalouden tilanne muuttuu. Eli asumistuki toimii joustavasti silloin, kun tuen tarve kasvaa. Yksilön näkökulmasta se nähdään niin, että kun ihminen joutuu työttömäksi, niin hän saa automaattisesti tavallaan asumistukea, ja sitten kun tulot kasvaa, niin se asumistuki sitten häivytetään pois tältä henkilöltä. Ja koko talouden tasolla tämä nähdään, että asumistukimenot kasvaa laman aikana, kun pieni tulos yleistyy ja sitten ne taas pienenee nousukaudella. Eli tässä on tämmöinen niin automaattinen, tämä on tämmöinen eräänlainen automaattinen vakauttaja. Mutta ARA-asuntokanta ei tietenkään jousta kovin nopeasti. Joku ihminen joutuu työttömäksi, ei mikään ei takaa, että pääsisi tämän ARA-tuen piiriin, että saisi kunnan vuokra-asunnon. Toisaalta kunnan vuokra-asuntokanta ei supistu tai kasva suhdanteiden mukaan. Ja sitten palataan tähän, mistä mä jo vähän puhuinkin, että monesti sanotaan, että no asumistukihan on tosi huono, koska se oikeasti vaan menee vuokraantajalle se tuki. Että se nostaa vaan vuokria, eikä se asukas oikeasti hyödy siitä mitään. Mut tässä on, pitää muistaa, että näihin, että tässä mielessä nämä tuet on samanlaisia. Siinä mielessä, että jos on semmoinen tilanne, että asumistuki nostaa markkinavuokria, niin hyvin todennäköisesti myös näiden kunnan vuokra-asuntojen rakentaminen nostaa markkinavuokria. Ja tämä johtuu ihan siitä, että molemmat niin kuin lisää näiden tuensaajien asumiskysyntää. Asumistuen saajat asuu ehkä isommissa tai kalliimmissa asunnoissa, kun ne asuisi ilman sitä tukea, mutta niin on myös kaupungin vuokratalojen asukkaiden tapauksessa. He saa halvalla nyt asunnon, mikä on isompi, ehkä paremmalla alueella kuin mitä ilman tätä tukea. Ja milloin näin käy, että nämä molemmat nostaa vuokria, on se, että jos asuntotarjonta on erittäin jäykkä. Voidaan vaikka palata tähän siinä keskustelun aikana tai sitten sen teemun tutkimuksen aikana. Mutta joka tapauksessa siis ei ole niin kummankaan tuen tapauksessa, ja ennen kaikkea asumistuen tapauksessa, ei tietenkään ole niin, että kaikki tämä, vaikka sillä olisi vaikutuksia vuokriin, niin ei tietenkään ole niin, että jos me otettaisiin asumistuki joltain ihmisiltä pois, niin hänen vuokransa tippuisi asumistuen verran. Ja totta kai se tuen saaja hyötyy siitä ainakin jonkun verran. Toinen, tässä oli niin kuin esitetty se, että asumistuki on tästä näkökulmasta huono ja ARA-asunnot hyviä. Ja toinen väite, mikä usein esiintyy ARA-asuntojen hyvänä puolena on se, että mutta ainakin me saadaan lisää asuntoja, kun meillä on tämä ARA-järjestelmä. Mutta tässä pitää miettiä sitä, että milloin me halutaan, että asuntoja rakennetaan lisää. Että missä tilanteessa asuntokannan kasvattaminen on yhteiskunnan kannalta hyvä asia.
No sellaisessa tilanteessa, missä ne asuntojen hinnat, eli se lopputuote, on arvokkaampi kuin sen rakennuskustannukset. Tällöin on järkevää rakentaa asuntoja. No kasvattaako tuettu asuntotuotanto asuntokantaa tällaisessa tilanteessa? Ei kasvata, koska voittoa tavoittelevilla rakennuttajilla on kannustin rakentaa. He tekevät voittoa, jos tämmöinen tilanne on olemassa, niin kuten esimerkiksi Helsingissä. Eli tuettu tuotanto kasvaa asuntokantaa vain semmoisessa tilanteessa, missä rakennuttajilla ei ole kannustimia rakentaa. Eli tilanteessa, missä asuntojen hinnat on alle rakennuskustannusten. Mutta nyt on tietysti kannattaa kysyä, että pitäisikö meidän nyt sitten rakentaa asuntoja sinne, missä ei ole asunnolle kysyntää. Koska tässä tapauksessa nämä rakentamisen käytetyt resurssit on arvokkaampia kuin mitä lopputuotteena syntyvät asunnot. Eli me käytetään kalliita resursseja siihen, että saadaan lopputuote, joka on vähemmän arvokas. Ja tämä niin kuin liittyy siihen, että monesti puhutaan syrjäytysvaikutuksesta. Ja tosissaan käy niin, että tämä tuettu asuntotuotanto syrjäyttää yksityistä tuotantoa just niillä alueilla, joilla hinnat ja vuokrat on korkeat. Niin me voidaan ajatella taas konkreettista esimerkkiä, esimerkiksi Jätkäsaarta. Että on aika selvää, että se tullaan rakentamaan ihan riippumatta siitä, onko siellä ARA toimijana vai ei. Tuleeko sinne kaupungin vuokra-asuntoja, ei. Niin kaikki, se tullaan niin kuin rakentamaan se kaava täyteen siellä. Ja tässä niin kuin tavallaan se tärkeä viesti tähän liittyen on se, että jos me ajatellaan, että meillä on liian vähän rakentamista, niin se ei johdu siitä, että rakennuttajilla tai rakennusliikkeellä ei olisi kannustimia rakentaa. Helsingissä on tosi hyvät kannustimet rakentaa hyville paikoille asuntoja. Jos me halutaan edistää rakentamista, niin lääke ei ole antaa korkotukea rakennuttajille, vaan meidän pitäisi yrittää miettiä, miten me saadaan kuntapoliitikoille kannustimet kohdille niin, että kaavoitetaan lisää hyville paikoille. Okei, no tämä saattaa kuulostaa siltä, että asumistuki on aika hyvä ja nämä ARA-asunnot ei ole kovin hyvä tämän mun esityksen perusteella. Mutta niin kuin mä sanoin, niin näille on mun mielestä molemmille oma tehtävänsä. Eli se, mihin asumistuki ei mitenkään voi vastata, on se, että vaikka saa niin kuin asumistukea tai jos periaatteessa niin kuin saisi asumistukia, jos vain olisi asunto, niin se ei auta, jos sitä asuntoa ei kerta kaikkiaan saa. Eli näin kaupungin vuokra-asunnoilla ja tuetulla asuntokannalla voidaan taata asunto niille, jotka ei asumistuesta huolimatta saa asuntoa vapailta markkinoilta. Totta kai tämä on laajempi sosiaalipoliittinen kysymys, mutta tämä on niin kuin mun näkemys. Ja sitten pitää ruveta miettimään sitä, että no okei, jos tämä on se avainjuttu tässä ARA-asuntokannassa, niin sitten meidän pitää ruveta miettimään, että onko tämä nykyisen suuruinen vuokra-asuntokanta tai tämä korkotukijärjestelmä jotenkin oikein mitoitettu, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin asunto ensin -periaatetta, mikä näyttää toimivan aika hyvin. Kiitos. Tässä oli mun nopeasti juostu esitys. Kiitos.